Rakkautta rautatiellä. Tekijän huomautus. Tämän novellin ensimmäinen luku perustuu löyhästi Happy Hour-podcastissa kuultuun lyhyeen tarinaan, jonka toinen podcastin juontajista kertoi ensimmäisen kauden jaksossa numero 4 nimeltään Ihana kamala Tinder ajankohdassa 28.30–30.48. Tarinan loput luvut ovat keksittyjä, kuin myös henkilöiden nimetkin. Luku 1. Naisen näkökulma. Kysymys. Elämäni hymyili. Olin juuri muuttanut Espooseen korkeakoulun perässä ja päässyt osaksi haalarikansaa. Ryyppäjäisiä riitti uusien koulukavereiden kanssa joka viikoksi. Eikä koti-iltoinakaan tullut tylsää, sillä olin vanhojen ystävieni painostamana vihdoin uskaltanut ladata elämäni ensimmäistä kertaa Tinderin puhelimeeni. Minulla meni aika monet illat sitä selatessa. Se oli vaan jotenkin niin koukuttava peli, voisi kai sanoa, jos kerta kaikki sanoivat sitä aina peliksi. Vasen oikea pyyhkiminen oli niin addiktoivaa. Eetulla oli kiva tyyli oikealle. Daniel yritti liikaa koirakuviensa kanssa vasemmalle. Roni, eli Ronny. Mikä surffikuva. Lauta kainalossa, ruskettunut iho. Mutta hän oli silti jotenkin sus. Luotin vaistooni ja hän sai mennä vasemmalle. Travis oli takuuvarmasti feikkiprofiili, välitön vasen. Mikalla oli söpö permanentti kampaus, ihan kuin Aleksanteri Hakaniemellä. Olin heikkona tuollaiseen tukkaan oikealle. Janne vaikutti muuten sopivalta, mutta profiilitekstiensä perusteella hän tuskin osasi viestitellä flirttailevasti. Vasen. Syksyn alettua elämäni jokainen ilta oli tätä samaa pyyhkäisypeliä. Jopa ryyppyiltoina ulkona haalarikavereideni kanssa, kun selasimme Tinderiäni yhdessä ja vedin oikealle niitäkin profiileja, joista kaverini pitivät. Matcheja sateli. Koko ajan joku laittoi jotain viestiä. En edes kerennyt vastata kaikkiin. Osaan en edes halunnut vastata, kun joku Stefan yritti jotain sohia siellä juustoisine iskurepliikkeineen. Hei kuumis, hyppäätkö kyytiini? Siis moottoripyörästä puhun, ja vink vink silmää iskevine hymiöineen. Että juu. Viikot kuluivat Tinderiä selatessa. Välillä tuntui, että Tinder on ihan roskaa, eikä siellä ole kunnon miehiä ollenkaan. Välillä oikein vitutti käyttää sitä. Eivätkö miehet osaa keskustella niin kuin normaalit ihmiset? Olin toisinaan valmis jopa poistamaan koko sovelluksen. Kunnes eräänä iltana 12 aikoihin ennen nukkumaan menoa pimeässä peittoon kietoutuneena vedin oikealle ikäiseni söpön miehen, Patrickin. It's a match, Tinderini ilmoitti riemuiten. Tämä oli varmaan jo 3. Patrick, jonka kanssa matchasin. Mutta ehkä 3. kerta toden sanoisi. Katselin tämän 3. Patrickini profiilin vielä kertaalleen läpi. Hän jotenkin huokui kuvissaan samanaikaisesti iloa sekä karismaa. Hän oli pitkä, niin ainakin oletin, ja hänellä oli mustapörröinen tukka, aika tuuhea. Ehkä hieman ulkomaalaisia juuria kasvojen ja ihon pigmentin perusteella. Kenties hän huokui pienenpientä ujoutta, niiden kuviensa perusteella, joissa hän seisoi kädet trenssitakkinsa taskuissa. Toivottavasti hänestä löytyisi myös itsevarma puoli. Itsevarmat miehet, vaikken osannut oikeastaan edes määritellä, mitä itsevarmuus tarkoitti. Sellaisen toivoin kuitenkin löytäväni. Mutta mikä parasta, profiilinsa perusteella Patrick vaikutti jotenkin tosi aidolta ja kypsältä tyypiltä. Mieheltä eikä pojalta. Miestä minä etsin, enkä mitään poikaa. Laitoin puhelimen sivuun ja kävin nukkumaan. Aamulla tarkistin Tinder-ilmoitukset heti Instagramin, Snapchatin ja TikTokin katsomisen jälkeen. Jäin makaamaan sänkyyn hieman harmissani. Patrick ei ollut vielä laittanut viestiä. Joku vanha matchi Keke oli vaan laittanut keskustelun avaukseksi moi. Helvettiäkö hän jonkun pelkän moin laittoi? Eikä edes hymiötä. Mitä minä siihen muka voisin vastata muuta kuin moi takaisin? En jaksanut vastata hänelle vielä mitään.
Toivottavasti Patrick laittaisi paremman avausviestin kuin pelkän moin. Toivottavasti hän edes laittaisi jotain viestiä. Minulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin jäädä odottamaan. Patrick laittoi viestiä vasta 2 päivän päästä matchaamisen jälkeen. Moi, viesti alkoi. Turistiopasta vailla, vai? Viesti onneksi jatkui. Turistioppaalla hän viittasi Tinder-profiilini bioon, johon olin kirjoittanut muuttaneeni juuri Espooseen ja läpällä sanonut etsiväni turistiopasta. Vastasin hänelle myöntyvästi ja kerroin, että huudit ovat kerenneet tulla pikkaisen tutummaksi nyt opiskeluni täällä aloitettuani. Hän tietysti tarttui opiskeluun ja kyseli koulun käynnistäni, vaikkei minua paljoa olisi kiinnostanut puhua siitä. Jotenkin vihasin sellaista, mitä työtä teet, mitä opiskelet, mitä harrastat, onko sinulla sisaruksia, tyyppistä keskustelua, etenkin jos sitä täytyi käydä jossain deittisovelluksessa viesteillä. Annoin tunteideni olla ja kerroin koulustani lyhyesti, samalla yrittäen ohjata keskustelua muualle, jotta Patrick tajuaisi jutella jostain kiinnostavammastakin. Onneksi hän tajusi. Hän kertoi, ettei välttämättä olisi mikään kaksinen turistiopas, sillä kuulemma oli itsekin kohtuu tuore espoolainen, vasta 2 vuotta asunut täällä sen jälkeen, kun oli viettänyt vuoden Australiassa. Kävi ilmi, että Patrick puhui sujuvaa englantia ja nautti matkustelusta. Ihanaa. Kielitaito lisäsi hänen viehätysvoimaansa silmissäni. 2 päivän aktiivisen viestittelyn jälkeen Patrick kysyi puhelinnumeroani. Se oli vähän shokki. Mutta mitä muuta voisin odottaa? Oli mukavaa huomata hänen halunsa edetä, mutta luulin, että siirtyisimme johonkin Instagramin DM:ään juttelemaan tai jotain. No, Patrick oli ensimmäinen kunnon mies, joka Tinderissä oli tullut vastaan, ja lyhyen Tinder-kokemukseni perusteella harvinaista laatuaan. Hän oli ensimmäinen mies, johon luotin, joten annoin hänelle numeroni. Siirryimme keskustelemaan WhatsAppiin ja jopa soittelimme pitkiä puheluita päivittäin. Hänen äänensä oli heleä ja hieman ujohko, mutta se sopi hänen persoonaansa. Hänen naurunsa oli ihana, vaikka vitsi, jolle hän naurahteli, ei ollut. Hän heitti yhden puhelumme aikana, onko minun toinen nimeni Liisa, kun ensimmäinen nimeni kertaa on Moona. Moona Liisa, ha. Oli taas jotenkin niin miesaivojen keksimä vitsi. Mutta annoin olla. Ja ei, toinen nimeni ei ollut Liisa, vaikka ensimmäinen olikin se Moona. Sovimme erään puhelun aikana vihdoin näkevämme. Oli mukavaa, ettei minun tarvinnut lähteä treffeille ihan kylmiltään pelkän viestittelyn perusteella, vaan olin kuullut jo hänen äänensä. Melkein kuin tuntisin hänet jo. Tiedossa oli kuitenkin ensimmäiset Tinder-treffini ikinä. Minulla oli odotukset korkealla, kun treffipäivä, perjantai, viimein koitti. Koulusta päästyäni olin saman tien rynnännyt peseytymään ja laittautumaan. Siinä menisi kuitenkin aikaa, ja minun täytyisi kerätä 7 keskustaan. Patrick oli luvannut viedä minut baariin yksille. Minua vähän jännitti. Vaikka juttelumme oli ollut kohtuullisen luontevaa puhelimessa, mitä jos se olisikin kankeaa kasvotusten? Mitä jos istuisimmekin vain vaivaantuneina vastakkain ja juomalasimme tyhjenisivät nopeasti, sillä kiusallisuutta hillitäksemme emme voisi tehdä muuta kuin juoda lasit tyhjiksi? No, minun oli vain uskottava, että homma sujuisi hyvin. En voisi ajatella aina pahinta. Kyllä naiset hoitavat homman kotiin ja rikkovat hiljaisuuden, jos miehet eivät siihen pysty. Lähdin kohti keskustaa jännittyneenä, mutta innokkaana. Kävelin. Matka ei ollut mahdoton. Tunne sisälläni oli vähän kihelmöivä. Onneksi tiesin näyttäväni hyvältä, upealta tämän iltaisessa luukissani. Maantien harmaa pitkä tukkani oli ponnarilla suorana roikkumassa takanani. Meikit olivat hillityt. Päälläni oli valkoinen takki ja mustat nahkahousut. Asfalttia vasten kopisi nilkkureiden kantikkaat korot ja punainen käsilaukku heilui olalla. Patrick odotti minua sovitussa tapaamispaikassa. Hän oli ajoissa, hyvä merkki. Mikä puolestaan ei ollut hyvä merkki? No, hän ei oikein vastannut profiilikuviaan.
Hänet tunnisti kyllä Patrickiksi, mutta hän oli silti jotenkin hieman erilainen. Ensinnäkin, mikä helvetti hänen hiuksiaan vaivasi. Ne olivat paljon lättänämmät ja mitään sanomattomammat kuin kuvissa. Eikä hän ollut läheskään yhtä pitkä kuin mitä hän oli antanut ymmärtää. Tai sitten minä vain olin kuvitellut hänet pidemmäksi kuin todellisuudessa. Kuvissaan hän oli ollut hyvässä ryhdissä ja jotenkin esiin tulevainen. Todellisuudessa hän oli jotenkin kumarassa ja ehkä vetäytyväinenkin kehon kielestään päätellen. Sanoimme heipat toisillemme ja olisin toivonut, että hän olisi halannut minua, mutta seisoimme vain oudosti vastakkain ja päädyimme jotenkin yhteisymmärryksessä kävelemään samaan suuntaan. Juttu lähti kyllä kulkemaan, vaikkakin kankeammin kuin puhelimessa, juuri kuten olin pelännytkin. No, ei tämä mikään katastrofi kuitenkaan ollut. Sitä paitsi oli ihan hauskaakin, kun yhdessä vaiheessa juttelimme läpällä kankeasti säästä. On sitä ilmoja pidellyt. Juu. Niin. Ja naureskelimme päälle. Treffeillämme vaikutti olevan vielä toivoa onnistua ihan hyvin. Vaikkakin toivo otti pienen kulauksen päästyämme baariin, johon Patrick oli luvannut minut viedä. Paikka oli ihan hirveä räkälä. Sisällä tuoksui jokin vanha, en tiedä mikä. Olut ja vessa sekaisin kaiketi. Tunnelma oli ahdas, sillä baari oli aika pieni, ja täällä oli yllättävän paljon väkeä jo tähän aikaan alkuillasta paikalla. Röhönauravia iäkkäämpiä miehiä lähinnä. Biljardipallot kopisivat toisiaan vasten etäämällä. Patrick tarjosi juomat, mikä oli ihan kiva juttu. Hän vei meidät istumaan hieman tuonnemmas yleisestä hälinästä. En oikein ymmärtänyt, miksi hän oli alun perinkään tuonut minut näin jotenkin vastenmieliseen paikkaan. En jotenkin kuvitellut jotain äijäpubia ensitreffipaikaksi. En jotenkin kokenut kuuluvani tällaiseen juottolaan yhtään. Eikä jotenkin Patrickkaan näyttänyt sopivan tällaiseen paikkaan. Kämäinen pubi ei pukenut hänen imagoaan. Ehkä hän oli halunnut tuoda minut tänne, sillä täällä ainakin kuuli hyvin keskustella, lukuun ottamatta paikallisten ukkeleiden kajahtavia naurukohtauksia, jos heidän hohotuksensa sattui räjähtämään keskustelumme päälle kaikuen koko baarissa. Keskustelumme oli kankeahkoa Patrickin kanssa, mutta onnistui kuitenkin kelvollisesti. Ehkä häntä jännitti treffeillä käyminen enemmän kuin hän oli itsestään luullut. Patrick välillä jotenkin pälyili epämiellyttävästi ympärillään, vasemmalle, oikealle, ylös kattoon, alas jalkoihinsa. Ihan kuin hän ei olisi uskaltanut katsoa minua silmiin muutamaa sekuntia pidempään keskustellessamme. Hän vaikutti kaiken kaikkiaan poissa olevalta. Ehkä se oli vain hänen ujouttaan, joka puski ulos tällaisessa tilanteessa. En tiedä. Tai sitten hän tajusi itsekin, ettei ollut tuonut minua mihinkään maailman viihdyttävimpään treffipaikkaan. Joimme yhdet juomamme loppuun ja ajattelin, että minun on aika ottaa ohjat käsiin, ettei ilta mene ihan pieleen. Sanoin Patrickille suoraan, etten viihdy tässä nuhjuisessa pubissa ja ehdotin, että mentäisiin jonnekin mukavampaan paikkaan, vaikka Stadiin. Siellä oli paljon enemmän potentiaalisia treffeille sopivia baareja, joita tiesin. Patrick suostui siirtymään toisille drinkeille muualle. Lähdimme kävelemään kohti juna-asemaa, aikomuksenamme ottaa seuraava juna Helsinkiin. Kävelymatka asemalle. Vaikka se oli lyhyt, oloni helpottui jotenkin huomattavasti. Ehkä se, että pääsin nuhjuisesta baarista pois raittiiseen lokakuun ilmaan, sai minut voimaan paremmin. Sitä paitsi Helsingin ilta- ja yöelämä olisi kivaa, se oli varmaa. Sen verran olin kerennyt Stadin menoa nähdä. Treffeillämme oli vielä toivoa kääntyä hyviksi. Miksei jopa loistaviksi. Patrick oli kuitenkin oudosta treffipaikkavalinnastaan ja pienestä profiilikuviensa vääristelystä huolimatta osoittautunut mukavaksi mieheksi. Saavuttuamme juna-asemalle ja suunnatessamme kohti oikeaa raidetta, Patrick ilmoitti, että hänellä oli, omien sanojensa mukaan, hirmuinen vessahätä. Hän sanoi käyvänsä vessassa heti, kunhan pääsisimme junaan sisään. Nyökkäsin hyväksyväisesti. Ehkä hänen tilaamansa juoma oli alkanut tehdä tehtäväänsä, ja rakko olisi tyhjennettävä. En halunnut kuitenkaan ajatella asiaa sen syvällisemmin. Miehet vessassa ei ollut sellainen asia, jonka haluaisin nähdä mielessäni.
Ilta oli hämärtynyt ja hyppäsimme junan kyytiin. Se nyt kähti liikkeelle. Patrick suuntasi hermostuneen oloisena etsimään vessaa. Minä menin sillä aikaa etsimään vapaita istumapaikkoja. Ei nyt ollut kovin vaikea tehtävä löytää lähijunasta vapaita penkkejä. Kävin istumaan ikkunapaikalle. Keskityin herra vessassa kävijää odotellessani selaamaan puhelintani. Juna eteni hiljakseen kohti määränpäätä, ja minä selasin ja selasin. Minua vähän kummastutti. Patrickia ei näkynyt, joten en voinut oikein muuta kuin jatkaa TikTokkien katselemista nappikuulokkeet korvilla. Hetken päästä Patrick laittoi WhatsAppissa viestiä. Sori, kestää vielä, vessa on varattu. Okei, ei mitään. Naputtelin hänelle vastaukseksi peukaloideni kynnet puhelimen näyttöä vasten sarjatulena kopisten ja sukelsin takaisin somen maailmaan. Viereiseni ikkunan takana, mustassa maisemassa näkyvät valot vilisivät viiruina vieressäni. Junan hypnotisoiva liikkumisen ääni kuului korvissani. Välillä teknologinen ääni kuulutti kuulokkeideni läpi tunkien seuraavan pysäkin nimen suomeksi sekä ruotsiksi. Ja kerkesi muuten kuuluttaakin se ääni aika helvetin monta pysäkkiä, ilman että Patrickista edelleenkään näkyi merkkiäkään. Olimme tulossa jo Huopalahden kohdalla, kun aloin miettiä, missä ihmeessä se mies kuppaa. Kun minulla kerta oli Patrickin puhelinnumero, päätin vain suorasukaisesti soittaa hänelle ja kysyä, missä mies luuraa. Olihan hän ollut jo hoitamassa ainakin 15 minuuttia vessakäyntiään. Ei siinä voi kestää näin kauan, oli vessa varattu tai ei. Mutta Patrick ei vastannut puhelimeen. Juna vain jatkoi etenemistään. Yritin soittaa monta kertaa, mutta aina puhelin jäi vain tuuttaamaan. Nousin penkiltäni ylös. Menin tarkastamaan vessoja tuntien oloni typeräksi. Huhuu, missä olet Patrick, tyyppisesti. Ai että kun ärsyttikin joutua tällaiseen tilanteeseen, missä kaikki tuijottavat ja miettivät, mitä kummaa olen puuhaamassa. Valtaosa vaunujen vessoista oli vapaana, mutta niihin tuntui tyhmältä kurkkia, etenkin jos ne olivat saastaisessa kunnossa. Muutama vessoista oli epäkunnossa ja siksi pois käytöstä. Yhden vessan ovi oli lukossa. Koputin. Täh, joku äijä ärähti sisältä, eikä se todellakaan ollut Patrickin ääni. Minua nolotti todella paljon ja lähdin menemään vessan oven luota pois. Kävelin koko junan läpi päästä päähän, edestakaisin. Patrickia ei näkynyt missään. Hän ei ollut vessoissa. Häntä ei näkynyt vaunuissa. Missä vitussa hän oli? Soitin vielä kerran, mutta puhelin jäi vain taas kerran tuuttaamaan tyhjää. Olin nolona ja naama punaisena, ja minua ärsytti ja vitutti ja helvetti vieköön mihin Patrick oli kadonnut, koska häntä ei vain kerta kaikkiaan näkynyt koko junassa missään. Tässä oli vain yksi vaihtoehto. Patrick oli jäänyt jollain asemalla salaa pois kesken treffiemme. Hän oli ghostannut minut. Huokaisin syvään ja olin tuohtunut. En tiennyt miten päin olla käydessäni takaisin istumaan. Tunsin oloni petetyksi ja loukatuksi, häpäistyksi. Kiehuin, surin, huokailin. Päädyin sitten menemään yksin Helsinkiin. Fiilis oli aivan nollissa. Jippii. Olipa ihan vitun kiva matka myös takaisin yöllä kotiin parin viinin jälkeen laskuhumalassa. Hylättynä. Myöhemmin viikonloppuna, sunnuntaina kun näin ystäviäni, kerroin kaiken treffeistämme Patrickin kanssa. Ja sitten se kusipää hyppäsi junasta pois kesken kaiken. Lopetin treffitarinani ärtyneeseen nuottiin. Siis mitä? Eräs ystäväni ihmetteli. Joo, Patrick oli luikkinut sieltä junasta pois jollain pysäkillä kesken treffien. Tässä on nyt 2 skenaariota, mitä voi olla sattunut. Joko Patrickille kävi niin, että hänelle tuli jokin ihmeen ahdistus, ja hänen oli vaan pakko päästä pois. Hän oli ollut jotenkin niin poissa oleva ja hermona treffeillämme jo baarissa.
Tai sitten hän oli vaan todennut, että ei tästä tule yhtään mitään, ja raukkamaisesti lähtenyt menemään. Kerroin. Siis kuka tekee noin? Oikeesti ei. Ja se, että äijästä ei enää ikinä kuulunut mitään. Ihan hirveätä, ystäväni päivittelivät, enkä minä voinut muuta kuin nyökätä ärsyntyneenä ja harmistuneena väliin. Minkä ikäinen tämä mies oli? Eräs ystävistäni kysyi. Samanikäinen kuin minä, vastasin lattiaan tympääntyneenä katsoen. Ihan aikuismaista käytöstä ja sillain, ikää kysynyt ystäväni totesi silmiä pyöritellen. No niin, siis kuka hitto tekee noin, älähdin. Kehtasi ghostata vielä kesken treffien, eräs ystävistäni päivitteli päätään pudistellen. Patrick poisti meidän matchinkin ja esti vielä numeroni, tiuskaisin ja laitoin kädet puuskaan. Ei ikinä pitäisi luottaa näihin helkkarin deittiäppimiehiin. Aina he hautovat jotain epäilyttävää. Aina heistä paljastuu jotain ihan ihmepaskaa silloin, kun luulet tapaavasi kerrankin yhden hyvän tyypin. Ystäväni purkautuivat lohdukseni. Seuraavien päivien ajan huomasin kysyväni itseltäni ajatuksissani yhä uudemman kerran. Mikä ihme sille äijälle tuli? Luku 2. Miehen näkökulma. Vastaus. Elämäni junnasi tällä hetkellä ikään kuin paikallaan. Minulla oli vähän niin kuin tylsää tällä hetkellä. Työpaikka IT-alalla, asunto Espoossa, ja siinäpä oikeastaan oli kaikki. Töitä, kotiin, nuku, kylmässä Suomessa. Elämästäni puuttui sisältöä. Elämäni oli aika tyhjää, ja niin kuivan arkista, etenkin Australia-vuoden jälkeen. Kaipasin jotain sisältöä ja ajattelin yrittää täyttää tyhjyyttäni Tinderillä. Minulla oli eräänlainen on-off-suhde Tinderiin. Latasin sitä, poistin sen. Latasin uudelleen, poistin taas. Sieltä oli jotenkin vaikea löytää minunlaisena miehenä hyviä matcheja, tai matcheja ylipäätään. En oikein osannut sanoa, mistä mätti. Kuvani olivat hieman photoshopatut ja näyttivät hyviltä. Hymyilin niissä jopa. Profiilitekstini ei voinut herättää myötähäpeää, sillä minulla ei edes ollut profiilitekstiä. Joten mistä homma kiikasti? Tuloksien vähäisyyden takia poistin Tinderia raivopäissäni, ja kun olin rauhoittunut sekä löytänyt jälleen uskoa menestymismahdollisuuksiini, latasin sen aina takaisin. Muita deittiäppejä en kuitenkaan voinut kokeilla, en missään nimessä, vaikka toisinaan kamuilleni Tinderin kehnoudesta avauduinkin. Loppujen lopuksi en kuitenkaan voinut syyttää appia itsessään, joten syys-lokakuun vaihteessa aloin selata sitä jälleen. Matchit jäivät vähiin, vaikka joka ilta annoin sovellukselle aikaa. Hyvä jos matcheja tuli ollenkaan, ja hyvä jos edes pääsin keskusteluissa alkuun. Joidenkin mimmien profiilit olivat niin kuivia, ettei niistä oikein saanut mitään keskustelun aihetta irti. Ei siinä, etteikö omani olisi ihan yhtä kuiva ja hankala siinä mielessä, että profiilistani keksisi jotain keskustelun aihetta. Swipeasin kyllä monia profiileja oikealle, jos niistä tuli edes vähänkin positiiviset fiilikset. Riina, hyvännäköinen, oikealle. Sanni, hyvännäköinen, oikealle. Vilma, aika kivan ja höpsönoloinen, huumorintajuinen luonne profiilinsa perusteella, mutta ei niin hyvännäköinen, vasemmalle. Vaikka aina selitinkin kivenkovaa itselleni sekä muille, ettei ulkonäöllä ole mitään merkitystä, vaan luonne merkitsee eniten. Sain jälleen kerran itseni kiinni itseni huijaamisesta, mutta päätin silti jatkaa elämääni valheessani, koska en suostunut hyväksymään totuutta. Ei muuta kuin seuraava profiili. Irina, hyvännäköinen, oikealle. Eräänä päivänä vessanpöntöllä selatessani yhden profiilin teksti sai minut voimaan hieman pahoin. Tykkään matkustella ja hyvästä ruuasta. En kyykkää salilla, vaan Alkossa. Montako kertaa olin nähnyt saman? Varmaan 100. Mutta tässä profiilissa oli sellainen kenossa oleva räh-räh nauruhymyö tuon maailman geneerisimmän tekstin perässä.
joten ehkä tämä Mimmi heitti vain läppää. Niin ainakin halusin uskoa. Samassa profiilissa oli vielä alempana lisää tekstiä. Juuri muuttanut Espooseen, turistiopasta etsimässä. Ja silmäniskuhymiö. Moona, 23, luki nimi ja ikä. Tämä Moona oli kyllä nätti, aika viehkeä ja viehättävä. Pyörittelin hänen kuviaan hetken aikaa edestakaisin, kunnes pyyhkäisin hänen profiilinsa oikealle. Seuraavana päivänä töiden jälkeen huomasin saaneeni matchin Moonan kanssa. Herra Jumala sentään. Menin ihan puihin. Sydämenlyönnit tihenivät. Mieleni teki huokaista onnenpotkusta. En halunnut pilata mahdollisuuksiani Moonaan, joten mietin pari päivää, miten avaisin keskustelun hänen kanssaan. En halunnut kuulostaa tylsältä, mutta en myöskään liian limaiselta tai oudolta. Halusin kuulostaa siltä, kuin olisin tietämässä, mitä olisin tekemässä, joten laitoin Moonalle lopulta ensimmäiseksi viestiksi. Moi, turistiopasta vailla, vai? Onneksi hänellä oli profiilitekstissään jotain, mihin tarttua. Moona vastasi viestiini mukavasti, ja siitä juttelumme lähti rullaamaan. Hetken viestittelyn jälkeen pyysin hänen puhelinnumeroaan ja soittelimme jo toisillemme. Pian sovimmekin jo ensimmäiset treffit. Ehdotin hänelle voivani viedä hänet vaikkapa seuraavana perjantaina baariin yksille. Hän suostui mielellään. Tuo perjantai koitti. Olin aamusta asti jännittynyt. Töissä oli vaikea keskittyä työtehtäviin, sillä keskityin vain jännittämään tulevia treffejä. En ollut käynyt Tinder-treffeillä tai ylipäätään millään treffeillä pari vuoteen. Viimeksi australialaisen tytön kanssa taannoin. Olikohan suomalainen treffikulttuuri jotenkin muuttunut viime vuosien aikana? Yritin olla miettimättä asiaa liikaa. Pääsin 5 aikaan töistä kotiin. Nopea suihku, nopea naaman siistiminen. Päätin syödä jääkaapissa muhineen kanarisottoni perät loppuun, ettei ne menisi vanhaksi. Olin muutenkin syönyt viimeksi töissä, ja illan kulusta ei ollut yksille menemisestä tarkempaa suunnitelmaa, joten nyt oli tankattava, ettei nälkä yllättäisi naisseurassa. Olin nukkunut viime yönä huonosti jännityksen takia, joten ehkä ruoka toisi energiaa. Samoin kahvi, jonka kiskaisin. Sen jälkeen pesin vielä hampaat niin huolellisen perusteellisesti hinkaten, kuin vain osasin, sekä purskuttelin yliannoksen suuvettä, ettei henkeni vahingossakaan haisisi, ja ettei kahvi nyt vahingossakaan liikaa kellastuttaisi hymyäni. Kävin ihan ylikierroksilla, eikä yksi sumppikuppi hampaiden keltaisuusasteeseen nyt oikeasti vaikuttaisi. Minun oli vain vaikea ajatella järjellä, kun tiesin pääseväni kauniin tytön kanssa ulos. Tapasimme sovitussa paikassa Espoon keskustassa. Olimme molemmat jalkaisin liikkeellä. Olin saapunut hieman häntä ennen. Aluksi oli vähän hankala kanssa käydä, mutta se menköön omaan piikkiini. Ehkä minulta oli jotenkin lähteä jalat alta Moonan nähtyäni. Hän näytti paljon viehättävämmältä tosielämässä kuin kuvissa. Vatsanikin oli heittää volttia. Toivoin sen olevan vain jännitystä, vaikka tiesin, että kyse tuskin oli pelkästä jännityksestä. Syyllisiä voltin heittämiseen olivat risotto ja kahvi. Päätin vain sivuuttaa tuon tunteen. Vein Moonan läheiseen baariin, jossa olin tottunut käymään työkavereideni kanssa pelaamassa silloin tällöin biljardia ihan höntsäilymielessä vaan. Paikka ei ollut ehkä mikään paras treffipaikka, mutta se oli minulle tuttu ja turvallinen. Siksi sinne oli helppo mennä. Tiesin, miten olla siellä luontevasti, tai ainakin yrittää olla. Ei mikään kovin luovakaan valinta käydä ensitreffeillä yksillä baarissa, mutta en minä nyt ollut muutenkaan mikään luova heppu, paitsi koodia kirjoittaessani. Mitä pidempään istuimme baarissa, sitä enemmän Moona alkoi huokua sellaista kehonkieltä, kuin ei viihtyisi täällä. Hänen elekielensä sai minut hermostumaan. Tuntui, että olisin mokannut jotenkin treffiemme suhteen. Se sai minut tuntemaan stressiä ja paineita. Minun oli siksi jotenkin vaikea katsoa häntä silmiin tai keksiä keskustelun aiheita. Lasiemme tyhjennettyä, Moona onneksi rohkeasti ehdotti haluavansa lähteä mieluusti vaikkapa Helsinkiin jatkamaan treffejämme.
Hän kuulemma tiesi Helsingistä hyviä baareja. Otetaan juna ja lähdetään stadiin, hän sanoi. Totesin, että mikäs siinä. Halusin kuitenkin hänen viihtyvän seurassani, ja jos paikanvaihto auttoi, olkoon niin. Lähdimme kohti juna-asemaa. Oli hyvä merkki, että Moona halusi jatkaa iltaa kanssani, vaikka en ollut vienyt häntä mihinkään kovin romanttiseen paikkaan aluksi. Stressi siitä, miten treffimme sujuivat, helpotti hieman, mutta paineen tunne ei. Tunsin painetta jo fyysisestikin, vatsan pohjassa. Kuulin ja tunsin, kuinka suolistossani möyrysi. Toivottavasti Moona ei kuullut sitä. Se olisi ollut vaivaannuttavaa. Vatsani oli tainnut möyrytä jo baarissa istuessa. Hirmuinen vessahätäkin oli iskemässä. Paskahätä, suoraan sanottuna. Hätä oli iskemässä vauhdilla, varoittamatta, kuten aina. Tämä ei ollut hyvä juttu. Minun kaltaisillani hätä ei tuntenut armoa. Käveltyämme asemalle, sanoin Moonalle, että minun on pakko sitten käydä ensitöikseni vessassa junaan päästyämme. Hän nyökkäsi hyväksyväisesti, samalla kun vatsani väänsi valitusvirsiä. Hyppäsimme junaan juuri ennen kuin se lähti liikkeelle. Moona lähti etsimään paikkaa, minä kipaisin etsimään vessaa. Ensimmäiset vessat, joita löysin, olivat epäkunnossa ja poissa käytöstä. Perhana, ajattelin. Tunsin jo, kuinka hälyttävä hätä valui alemmas. Todellakin valui. Stressitasoni nousivat jälleen kattoon, eikä se helpottanut pidättelyä ollenkaan. Jatkoin vaunujen tarpomista eteenpäin. Askeleeni olivat enemmänkin kiihtyväistä kipittämistä kuin kävelyä. Seuraava vessa oli varattu. Ja seuraava. Kuinka ihmeessä kaikkien piti juuri nyt päästä vessaan? Eikö kukaan ymmärtänyt, että minulla oli tosi kyseessä? Minunlaisillani, sen isomman hädän iskiessä, kyse oli minuuteista. Vihdoin löysin vaunun, jossa oli toimiva sekä vapaa vessa. Mutta minuutteja oli tärveltynyt jo liikaa asemalle kävelymatkan sekä vaunujen läpi syöksyilyyn. Pääsin vapaaseen vessaan toki sisään. Pyöräytin oven äkkiä lukkoon, mutta siinä kohtaa oli kuitenkin jo liian myöhäistä. Tunsin tuskan helpottavan vatsassani, oloni kevenevän. Tunsin lämmön, liukkaan nestemäisen lämmön takalistossani. Kuulin hallitsemattoman pörinän housujeni läpi. Tunsin tuon perhanan röpötyksen kangasta vasten. Jäädyin paikalleni seisomaan, sormet vain puristamaan vessan oven lukkoa. Tiesin, ettei minun pitäisi jäätyä, sillä tätä oli käynyt aiemminkin heikon suoleni kanssa. Se oli vain peruselämääni, mutta ei minulla ole koskaan karannut tavarat housuun kesken treffien. Siksi aloin tuntea jo paniikkia. Ja paska vaan valui kuin ruikkiva hana. Tunsin märän laajenevan läjän liimaantuneena housuihini. Vatsani oli niin sekaisin ruuasta, kahvista, drinkistä, stressistä ja jännityksestä. Haistoin jätökseni vaatteideni läpi. Järkyttävää. Kuvittelin sen oikein höyryävän. Ei vittu, ei voi olla totta, ei näin voi käydä juuri nyt, ajattelin epätoivoissani. Eikä se purkaus vain loppunut millään. Löysää tavaraa valui hiljalleen pitkin lahkeita farkkujeni sisäpuolella kuin maali, jota olisi lotrattu liikaa aitaan. Se tuntui ihan hirveältä. Ei minun auttanut kuin yrittää pelastaa se, mikä oli vielä pelastettavissa. Vedin farkut sekä alushousut kinttuun ja kävin pöntölle istumaan. Katsoin tilannetta jaloissani. Se ruskea löysä keitos, joka boksereissani muhi ja valui yli. Miten helvetissä saisin housuni puhtaaksi? Minun ei auttanut kuin nousta ylös ja yrittää kaataa boksereista kaikki litku pönttöön, varoen etten roiskisi itseni päälle. Blop, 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 se pönttöön valumisen ääni. Hyi vittu. Vessapaperia onneksi oli reippaanlaisesti. Sen avulla voisin yrittää pyyhkiä loput pois. Mutta tajusin pian ja tiesin jo kokemuksestakin, ettei boksereita saisi kunnolla puhtaaksi,
ennen kuin ne pesisi pesukoneessa. Ja minun pitäisi vetää ne vielä takaisin jalkaan. Ei minulla mitään vaihtoalushousuja ollut takin taskussa. Niin, ja farkutkin olivat sisäpuolelta yltä päältä ripulissa. Nekin pitäisi kiskoa vielä jalkaan takaisin. Sitten vielä täytyisi mennä likaisine housuineni Moonan viereen haisemaan ja johonkin helsinkiläiseen baariin vielä juomaan paskaisissa vaatteissani. Ei. Menin hätäkäytölle. Tiesin olevani ratkaisemattomassa tilanteessa. Minun oli vain yritettävä putsattava kaikki paska niin hyvin vaatteistani pois, kuin vessapaperilla pystyisin, ja katsoa, mikä tilanne olisi sitten. Minun oli pakko ilmoittaa Moonalle, että minulla menisi vielä hetki. En pystynyt kuitenkaan kertomaan hänelle totuutta. Heitin hätävaleen WhatsApp-viestillä. Sori, kestää vielä, vessa on varattu. Minua kuvotti näpytellä puhelimen näyttöä tässä tilanteessa. Okei, ei mitään, Moona vastasi melkein välittömästi. Minulla tuli todella huono omatunto. Hengitykseni vähän raskaantui. Tunsin pieniä ahdistuksen kyyneliä nousevan silmäkulmaan. Ei auttanut kuin aloittaa vaatteiden jynssääminen. Kuivalla paperilla sai määrän kakan pyyhittyä, mutta ne paskat, jotka olivat jo levinneet kuivemmaksi pitkin kumpiakin housujani, niitä oli pakko yrittää pyyhkiä kostealla vessapaperilla. Kasteltu vessapaperi, ihan vähänkin vain kasteltu, mureni vain silpuksi. Se oli ihan yhtä tyhjän kanssa yrittää kastella paperia. Ja vaikka kostea paperi olisikin auttanut jotain, haju ei lähtisi pyyhkimällä mihinkään. Muutenkin olin kokonaan unohtanut perseeni. Takamukseni pakaroita myöten oli ihan yhtä lailla ripulissa kuin vaatteet, sillä olihan alushousut olleet liimaantuneena kiinni. Ja koska olin välillä kääntynyt ottamaan paperia ja välillä keskittynyt pyyhkimään housuja, ja vessakopin pahanen oli ahdas, olin onnistunut sohimaan takamuksellani vessan seiniin vähän paskaa, kuin myös ympäri pönttöä ja sen istuinrengasta. En vain voinut voittaa tässä tilanteessa enää. Minun oli pakko luovuttaa. Vedin likaiset bokserit ja farkut takaisin jalkaan ja nöyränä suljin vyön kiinni. Se tuntui niin kamalalta, niin niljaiselta. Tunsin oloni saastaiseksi elukaksi. Minua nolotti niin paljon, hävetti niin helvetisti ja itketti. Olin varmaan pian valumassa kohti jonkinlaista paniikkikohtausta. Miksi juuri ensitreffeillä? Miksi? Pyyhin pönttöä puhtaammaksi, sen minkä pystyin, ja kuulin kuulutuksen seuraavasta pysäkistä. En pystynyt enää hallitsemaan tätä tilannetta. Tein paniikkiratkaisun. Avasin vessan oven ja syöksähdin pikkuisesta kopista pois. Olin tuntevinani, kuinka paskaa oli valunut jo nilkkoihini, sukkiin ja kenkiin asti. Syöksähdin vain kyyneliä pidätellen junan ovista ulos, katsomatta edes, mikä asema oli kyseessä. Minun oli vain päästävä pois, kauas kaikesta, kaikkien luota. Juna lähti Moona mukanaan jatkamaan matkaansa kohti Helsinkiä. Minä jäin asemalle. Menin piiloon muiden katseelta, sillä pelkäsin muiden tuomitsevan minut. Puhelimeni soi, mutta en vastannut. Se soi uudemman kerran. Suljin sen lopulta. Kun vihdoin noin puolen tunnin päästä sain kerättyä itseni, avasin puhelimeni uudestaan ja soitin itselleni taksin. Auto tuli ja kerroin taksille kotiosoitteeni sekä kerroin, että valitettavasti olin paskonut housuun ja minun täytyisi päästä kotiin peseytymään. Olin hyvin pahoillani ja selitin, kuinka ärtyvän suolen oireyhtymästä kärsiville ihmisille saattoi joskus käydä tällaisia tukalia vahinkoja, eikä sille vain voinut mitään. Onneksi taksikuskirouva oli ymmärtäväinen ja antoi minulle takapenkille pyyhkeen alleni. Selvisin lopulta elämäni kamalimmilta treffeiltä kotiin. En tavannut Moonaa enää koskaan näiden katastrofitreffien jälkeen. Poistin Tinder-matchimme ja estin vielä kaupan päällisiksi hänen puhelinnumeronsa.
Sekin oli ikään kuin paniikkiratkaisu. Se, mitä junassa tapahtui, se oli vaan niin noloa, niin kammottavaa. En pystyisi selittämään tätä hänelle. Uskon Moonan kyllä voivan ymmärtää tautini ja sen kanssa sattuvat mahdolliset vahingot, jos selittäisin hänelle. Mutta se olisi liian kiusallista. En jotenkin ollut tarpeeksi rohkea siihen. Tämä on niin hemmetin vaikea aihe minulle. Enkä edes pystyisi selittämään mitenkään sitä, että kiusallisuuden välttämiseksi kylmästi hylkäsin hänet junaan. Ei minulla ollut kerta kaikkiaan muuta vaihtoehtoa kuin hypätä pois. En olisi voinut mennä hänen luokseen enää lemuamaan ripulilta. Minun olisi pitänyt hoitaa tilanne vain hiukan toisin. Minun olisi pitänyt hillitä itseni eikä ajautua paniikkiin. Minun olisi pitänyt ilmoittaa hänelle, mitä kävi. Nyt kun vain ghostasin hänet, loukkasin häntä syvästi. Eikä hän antaisi anteeksi. Ja koska en selittänyt hänelle tilannetta heti, jälkeenpäin sen selittäminen olisi liian jotenkin vaikeaa ja nihkeää, vaikka kertoisinkin totuuden. Oli vain helpompi ja parempi estää hänet ja poistaa hänet elämästäni. Moona ansaitsisi jonkun paremman ja rohkeamman miehen rinnalleen. Luku 3. Tarinan opetus. Tässä puhun nyt ihan omalla persoonallani, Nikona, enkä Moonana taikka Patrikkina. Vaihan kirjakielen puhekieleen. Mikä homma tässä tarinassa oli nyt siis kyseessä, niin Patrick kärsi IBS:stä, eli Irritable Bowel Syndrome, ärtyvän suolen oireyhtymästä. Tarinan Patrickilla tämä tauti oli vakavana. Silloin paskahädän iskeminen on turmiollinen juttu. Jos sä et löydä vessaa äkkiä, tulee housuun, ja sitten ei vaan voi mitään. Kyse voi olla ihan vaan muutamasta minuutista. Sun sulkijalihas sun peräsuolessa ei pysty pidättelemään tavaraa yhtä vahvasti kuin normaalisti. Sulkijalihaksen heikkous viittaa ulosteinkontinenssiin, joka tarkoittaa sitä, että ihminen ei vaan yksinkertaisesti pysty pidättelemään paskaansa heikentyneen sulkijalihaksen vuoksi. Ja ulosteinkontinenssi voi esiintyä IBS:n yhteydessä. Tästä siis tarinan Patrick kärsi. IBS:n mukana esiintyvästä ulosteinkontinenssista. Ja se oli hänen mielestään aivan liian nolo, jopa nöyryyttävä juttu paljastaa Moonalle, ja siksi Patrick päätyi kurjasti ghostaamaan Moonan. Hän ghostasi nätin tytön tautiinsa liittyvän häpeän takia. Ja nyt siis siihen tarinan opetukseen. Vaikka Patrick ghostasi treffikumppaninsa aika törkeällä tavalla, hän ei ollut silti kusipää. Ghostaus ei ole välttämättä ilkeyttä tai välinpitämättömyyttä. Sä et voi koskaan tietää, mikä ghostauksen syynä on. Syy voi olla melkeinpä mitä vaan, mitä edes keksit kuvitella, kuten vaikka sairaus, jonka kanssa joutuu elämään ja josta ei ole helppoa kertoa muille. Koska syy ghostaukseen voi olla melkein mikä vaan, todennäköisesti se ei tapahdu ilkeilytarkoituksessa. Muista se. Jos sä siis itse oot joskus joutunut ghostatuksi, jos sä oot kohdellut muita ihmisiä deittisovelluksissa kunnioittavasti, arvostavasti ja ystävällisesti, ja siitäkin huolimatta tullut siellä sovelluksessa tai jopa kesken treffien ghostatuksi, se ei ole automaattisesti sun syy. Älä vaivu synkkyyksiin, sillä jos sä kohtelet deittielämässä muita siten kun sä haluaisit itseäsi kohdeltavan, ghostatuksi tuleminen ei ole sun syy. Se ei ole sun syy. Kiitos, kun kuuntelit kirjan. Ja shoutout vielä Happy Hour podcast, josta inspiroituneena keksin kirjoittaa tämän tarinan. Sekä shoutout myös Ylitöis podcast, jonka jaksossa numero 39 käsiteltiin aiheena ärtyvän suolen oireyhtymää. Iso shoutout näille podeille ja kiitos vielä kerran sulle kuulija, että kuuntelit kirjan.